Mutta tosiaan kiitoksia tästä mahdollisuudesta tässä webinaariin osallistua ja edustan Generation AI-hanketta, joka on tämmöinen strategisen tutkimuksen rahoittama iso hanke, osa SHIELD-ohjelmaa, jossa keskitytään turvallisuuteen ja luottamuksen informaatioteknologioiden ja hybridivaikuttamisen maailman ajassa, tuo suoraan SHIELD-ohjelmasta. Ja nämä eri hankkeet ovat vähän eri näkökulmista siihen porautuvia, että meillä tämä Generation AI on niin kuin esi- ja perusopetusikäisten lasten ja sitten opettajien ja opettajiksi opiskelevia ja vähän vanhempienkin kontekstiin niin kuin porautuva. Mutta näyttää, että nämä vuotaa nämä kehitetyt sovellukset moneen suuntaan, että nyt tuli tosi kiinnostava yhteydenotto esimerkiksi tuolta vanhustenhuollon suunnalta, että oli järjestetty tämmöinen some-iltama, jossa oli käytetty somekoneita tosi menestyksellisesti, että se nyt on vähän, ja nuorisotyössä on opetettua koneetta käytettyä näin, mutta näin. Anyway, on monitieteinen porukka. Tässä kohta itse julkaisu tuota oikeustieteilijöiltä Itä-Suomen yliopistosta tuli tässä tällä viikolla ulos. Tosi kiinnostava teos, joka on relevantti tämänkin esityksen kannalta. Mutta tosiaan kasvustiedettä, tieteellistä oikeustiedettä yhdistelee tämä. Tämä kehitetään välineitä, materiaaleja, sisältöjä, edistetään lasten oikeuksia ja näin poispäin. Hyvin. Hyvin innostava kokonaisuus, että mä joskus sanonut, että ei mulle tarvitse tässä palkkaa maksaa, kun saa tässä pyöriä mukana, että tämä on todella mahtava juttu. Mutta mitä semmoinen tavallinen oppilas tai opettaja tietää tekoälystä, niin hyvin pintapuolisestihan se tietenkin tietää. Ja on tosi kiinnostavaa, että jos ajatellaan lasten ja nuorten tietohommata opettajan, niin se, millä lapset ja nuoret pääsee käsiksi tekoäly- ja datapohjaisen teknologiaan, datahallinto-oppimisanalytiikkakin, data on kaikkialla muuallakin, se pelkästään oppimisen ympärillä. Kaikki, mitä me tehdään tuottaa dataa, niin on sosiaalinen media. Ja tämä on tämmöistä julkaisusta, mikä on tällä hetkellä arviota. Mutta niin kun lapset ja nuoret saa tekoälyn käytännössä niin kuin reaaliaikaisen ja jatkuvan kosketuksen sosiaalisen median välityksellä. Hyvin usein opettajat ja lapset ja nuoret ei tiedä, että se on se kosketus tekoäly. Luullaan, että se on ChatGPT tai joku kissakuvien generointiohjelma, mutta todellisuudessa se on tuo some ja sen koukutukset ja muut. Ja tämä kännykkäkeskustelu on hyvin, miten se sanotaan, erikoista. Että siinä puhutaan kyllä vähän asian vierestä monesti, ja TikTok on siellä tolpan nokassa, vaikka nämä on yhtä kurjia nämä kaikki algoritmit, mitä somekonetta kehittäessä käytettiin läpi näitä patentteja eri toimijoita, niin ei niillä kovin yleviä tavoitteita ole kenelläkään. Mutta nyt Jenkeissä on ensimmäistä kertaa nostettu esille myös tämmöinen esimerkiksi Instagramin osalta teen accounts, eli tällaista vastavoimaa olemassa, niin kuin tuo Suomessa Sitra hyvin toimii niin kuin tämmöisenä vastavoimana, niin että ne tarjoaa työkaluja esimerkiksi näiden algoritmien pehmittämiseen, että se on käy napsimassa pois. Kiitos DSA Actin EU:lta, niin Euroopassa näitä pystyy vähän niin kuin hillitsemään, mutta eihän lapset ja nuoret niistä tiedä eikä tarvitsekaan tietää, mutta aikuisten olisi hyvä tietää. Mutta tämä kännykkäkeskustelu on vähän niin kuin vinoutunutta. Ja mä itse olen sitä mieltä, että tietenkin tämmöinen TikTok ja Snapchat ja muiden käyttäminen tunnilla, saat jopa välitunnilla, niin ei se kouluun kuulu. Kouluun kuuluu pedagoginen hyödyntäminen. Digitaalisten sovellusten niin kuin strukturoitu, järkevää, opetukseen integroitu hyödyntäminen kuuluu, mutta humpuukin ei ole ennenkään kuulunut kouluun. Ei me saatu kasarillakaan viedä kouluun Commodore 600 videonauhuria ja ryhtyä niillä sitten tekemään mitä lystää. On päivä selvä, että maalaisjärkeä vähän tähän keskusteluun. Tässä on tämä uusi julkaisu, joka hyvin hankala argumentit tässä, nimittäin se paljastaa tietynlaisen naiviuden tässä kaikessa. Että toisaalta meidän täytyy suojella lapsia. On tämä GDPR-tietosuojajuttu ja EU AI Act ja DSA ynnä muuta. Mutta tuolla suojelupuolella on myös paljon tämmöistä populistista ja mustavalkoista puhetta, jota tulee myös asiantuntijoiden suunnalta, jota mä vähän surettan. Monesti asiantuntijoiden olisi ehkä hyvä katso asioita niin kuin monesta eri suunnasta, eikä toimia semmoisena tuomiopäivän pasuna soittajana. Varsinkin LinkedInissä näkee semmoisia yksiulotteisia kykloopin postauksia. Kun tuolla toisella puolella on sitten se lapsen oikeus osallistua digitaalisoituneen yhteiskunnan käytänteisiin. Ei me voida niin kuin yhtäkkiä sanoa, että sinulla ei ole somea käytettävissä, jos vuorovaikutuskäytänteet ja kaveriporukat ja kaikki hyvää, siis se hyvää,
on myös siellä somessa. Se ei ole pelkästään saatanan öljypolti se some, vaan se on myös place to be. Ja kaikki tämmöinen yhteisöt ja verkostot, se on tätä päivää. Toi on se julkaisu, joka löytyy journal.fistä ihan suoraan open accessinä. Elisa Silvennoisen datafikoituva peruskoulu tasapainoilla lapsen henkilötietojen suoja ja opetuksen tavoitteiden välillä. Ja tuo pikkusen kommentoi kyllä suoraan niin sanottua Espoo-keissiä, missä Google Workplace for Learning-ympäristö on vähän tikun nokassa ja sitä pelkää monet tietohallintoihmiset, että mitä sieltä tulee oikeudesta tulokseksi, että se voi siirtää Suomea Saksan suuntaan, eli kivikauden suuntaan pahimmillaan. Mutta Elisa on ottanut siihen vähän kantaa. Toi on tosi kiinnostava. Mä vasta vähän pläräännyt pitää jossakin vaiheessa lukea iltasaduksi tuo itse. Tässä on semmoinen niin hankaluus, että jos ajatellaan tätä kieltokeskustelua, että kielletään kännyjä, kielletään digi, siirrytään niihin hyvin paperikirjoihin ja muihin. Probleemi on se, että esimerkiksi somen osalta, niin pelkkä se, että lapset käyttää somea, ei kehitä heille ymmärrystä siitä, miten ne somevärkit todellisuudessa toimii. Että käyttäkää siellä kotona niitä TikTokia ja Snapchatia. Ei koulussa niitä tarvitse käyttää. Ei niitä puhelimia tarvita koulussa. Ne ei kuulu kouluun. Pistetään ne lukkokaappiin koulupäivän ajaksi. Mediakasvatuksessa ja muussa niin katsotaan telkkarista elokuvia ja tällä lailla. Ja kirjassa on kyllä ihan riittävät tiedot siitä, mitä kännykkähommat on. Miettikää, kuinka naivia. Ongelma on se, että tämän ajan välineet ja työkaluja täytyy käsitellä myös koulun kontekstissa. Halusi opettaja, vanhemmat, poliitikot, muut, sitä tai ei. Ja somekone on tämmöinen apparaatti, jonka avulla tätä asiaa voi niin kuin käytännössä opettaja tehdä. Tämä kuuluu niin kuin karkeasti sanottuna profilointipeli, jonka piti olla semmoinen tutkimukseen liittyvä pikkuhilippana, mutta opettajat, jotka Joensuussa ja Oulussa sitä käytti viime keväänä oppilaiden kanssa, niin innostuvat tuosta profiilipelistä, niin sitä nyt vähän jatkokehitetään. Somekone on taas sitten tämä varsinainen maailman ensimmäinen somesimulaattori, ja sitten on tämmöisiä varhaisia materiaaleja tähän liittyen, siis kehitetään vielä näitä materiaaleja, tätä pakettia eteenpäin seuraavana keväänä, mutta tässä on jo viime kevään saldo. Somekone on siis semmoinen väline, jonka avulla lapsi nuori opettaja pääsee käsiksi siihen, miten meistä kerätään dataa. Somehan ei siis toimi ilman dataa tai mainonta tai suosittelujärjestelmät vaikka Spotifyssa tai YouTubessa. Ilman dataa ne ei toimi. Eli se, kun sä käytät somea, niin se tuottaa dataa. Sitten profilointi, että kun me sitä dataa kerran tuotetaan, niin meistä voidaan tehdä erilaisia vähän niin kuin kansiorakenteita tai klustereita, tämmöisiä ryhmittelyitä. Ja sitten niille ryhmille pystytään suoltamaan lisää videoita tai mainoksia tai musiikkia tai muuta vastaavaa. Tuo kuva pitäisi uusia. Siinä puhutaan esiversiosta ja ties mistä se on tehty tuonne, mikä se nyt on tämä Educ-hässäkkä, mutta se nyt on tuommoinen, mikä on. Mutta nämä apparaatit on siinä mielessä jänniä, että kun tämä on tinkimätön tietojenkäsittelytieteilijöiden niin kun tuotos tämä enginä tässä, niin on täysin GDPR-yhteensopiva, eli tietosuoja-ongelmia ei ole, responsiivinen, eli toimii kaikissa laitteissa. Sitten täyttää myöskin helmikuussa voimaan astuva saavutettavuusdirektiivin vaatimukset ja näin poispäin. On tosi huolettomia sovelluksia, eli näitä voi niin kuin käyttää ihan niin kuin noin vaan. Mutta mitä se kelli lausuu. Ja nyt on tämä kuumotteleva juttu, ei varhaisten omeksuen materiaali. Mä olen tähän muuten linkin, että tämä netistä löytyy tämä matsku. Tämähän on niin kuin online, tämä esitys, mutta tästä nyt puuttuu linkki. Ensimmäinen kerta muuten pitkään aika, huomatta vähän kiire. Mutta anyway, jos teillä olisi linkki tähän esitykseen, te voisitte tuosta avata nuo matskut ja käventää läpi tarkemmin. Nythän meillä ei ole aikaa aivan yksityiskohtiin saakka sukeltaa, koska on rajallinen tämä. Mutta ne on melkein niin kuin varhaisen omaksujan materiaaliksi julkaisukelpoisia, eli Educassa viimeistään tuodaan esille. Eli digikullan väki, joka muutenkin tässä nyt tällä hetkellä intoilee tämän asian ympärillä, ne voi huoletta käyttää tätä materiaalia, mutta sitten semmoinen opettaja, joka ei ole niin innostunut näistä digihommista ja muista, niin joutuu ehkä ottamaan hankekauden loppupuolelle, jossa nyt aloitettu massiivinen opettajien verkkokurssi saadaan valmiiksi selkokielisine materiaaleina ja muineen, niin se on sitten, mutta nyt tämä on tämmöinen
Näin. Tässä on matskusta poimittu esimerkki ihan niin kuin siitä materiaalin sisällöstä, ihan vaan kopioitu, että tarvikkeita, mitä somekoneeseen tarvitaan, niin on tietenkin opettajan kone, jossa se somepalvelin pyörii, eli se on siellä luokan opettajan koneella. Sitten oppilaan päätelaite, se voi olla tietokone, tabletti tai puhelin, tuossa tapauksessa puhelin. Sitten sovelluksia on profiilipeliä somekoneena, on käytännössä nettisivuja, jotka niin kuin kopioidaan paikallisesti ajettavaksi siihen opettajan tai oppilaan laitteeseen. Riippuen missä roolissa se henkilö on, niin se kuitenkin käytännössä käyttää nettiselaimessa toimivaa sovellusta. Ne on muuten kehittynyt tosi paljon nuo jutut, mitä nettiselaimessa voi tehdä, että sillä ei ole sinällään merkitystä, mutta se käytännössä siellä hyrskyttää. Sitten on tuo opettajamateriaali, eli on ensimmäisen tuntikokonaisuuden materiaalia toisen, ja sitten on erilaisia tehtävälomakkeita tässä näin. Ja aiheenahan on tämän sieltä matskusta aloitusisku. Aiheena some. Miksi somepalvelut osaa suositella minulle hyviä videoita, musiikkia ja kuvia? Miksi ne tuntevat minut niin hyvin? Lähdetään yhdessä selvittämään. Sitten täällä profilointipeli intro on sitten taas, pelataan mysteeripersona-peliä ja sen jälkeen tuli sitten ohjeita ja linkkiä ja muuta. Mutta nyt mä hyppään suoraan kakkostunnin kertausmatskuihin, jossa muistellaan profiilipeliä. Eli profiilipelissä käydään läpi tämmöiset esimerkit ja sitten oppilaat arvaa liukusäätimellä ikää ja avoimella kentällä kertoo, että mitä siellä harrastaa ja muuta. Ja sitten tulee semmoisia tietolappusia yhteiseen näkymään pelin lopuksi ja katsotaan, että kuka arvasi lähimmin. Siinä on niin kuin tarkoitus harjoitella, kuinka ihminen profiloi toista ihmistä ja sen jälkeen siirrytään automaattiseen profilointiin, eli koneen tekemään. Mutta vähän niin kuin koitetaan ymmärtää dataa ja profiilia ja tämmöistä ennen kuin käytetään somekonetta, että se ei ole vaan semmoinen, että no jaa, tämmöinen kivaa somekone, vaan jotakin jäisi vähän sinne hihan mutkaankin. Tässä sitten on tosiaan käsite ykkönen dataa, sitten profiili, eli tässä tämä profiili on 15-vuotias nuori, joka asuu Tampereella, pelaa jääkiekkoa, skeittaa, sitten viikonloppuisin kävelyttää myös koiraa ja näin poispäin. Eli tässä on monenlaista dataa, siinä on musiikkia, siinä on synttäriä, paikkatietoa, peruskouluikäisen tasolla. No sitten suositukset on lopuksi mietitty, että no miten ne osaa suositella se tämän perusteella, että mitä siinä voisi niin kuin kaupata tai näin poispäin. No sitten on, että mitä tehdään tänään. Käytetään tämmöistä somekone Instagramia, joka esiteltiin viime kerralla. Siinä sitten yhdessä tutkitaan, että no miten se some kerää meistä tietoa ja käsittelee ja miten se suosittelee näitä kuvia. Ja viime kerran asiat, eli mitä tuolla aiemmissa esimerkkeissä oli, niin nyt ne tehdään automaattisesti. Että perehdytään siihen, että kuinka se some kerää sitä dataa, kuinka se profiloi meitä, kuinka se suosittelee sisältöjä, kuinka se oikeasti toimii. Ja se on mielenkiintoista, että tuo somekone on niin kuin käytännössä täysin replika tämmöisestä arkkityyppisestä somepalvelusta. Se tallentaa kaiken muun paitsi käyttäjän paikan. Esimerkiksi semmoinen tieto on hyvin merkittävä, että käyttääkö käyttäjä sitä somepalvelua. Joka kuvaa sisällölle on tämmöinen pisteytysalgoritmi. Ja jos henkilö lyö luurin pöydälle tai siirtyy toiseen ohjelmaan, niin sepä alkaa mennä miinukselle se, sitten se sisällön alko, tuo pisteluku. Jos se on saanut sinne 10 pisteluvuksi, että se on tykännyt jostakin kissakuvasta tosi paljon ja kommentoinut sitä, ja se luopuu sen sovelluksen käytöstä, niin se alkaa vähentyä se skore. Ihan niin oikeassakin hommassa. Samoin random, sattumanvarainen kuvien sisältöjen näyttäminen on tyypillistä somepalvelussa, niin sekin on tuolla. Eli jos sä tykkäät vaikka jääkiekkokuvista, niin sulle tulee yhtäkkiä leivonnaiskuvia siihen näkyville ja näin pois. Eli ihan on tuota. No sitten tämmöinen homma, että mitä on tulos? Tämä saattaa kiinnostaa kansaa, niin ensimmäisenä hyppää somekoneesta opetettavan koneeseen. Mä tästä on ehkä eniten innossani tällä hetkellä. Tämä on selkeä, yksinkertainen ja opetettava konetta, erityisen paljon tehostava toiminnallisuus. Tämä on jo online, mutta testilinkissä, joka on niin monimutkainen, että te ette kykene sitä mitenkään keksimään. Eli se ei ole tuolla varsinaisessa opetettavassa koneessa, vaan semmoinen, josta voi vähän testata tätä. Idea on se, että tähän mennessä opetettavassa koneessa, kun olet opettanut tuolle värkille, niin tuossa tapauksessa kissat ja koirat. Erilaisia kuvia kissoista, erilaisia koirista. Niin sitten sä meet sen sun koneen kanssa ja etit jonkun naapurin missä ja katsot, että tunnistaako se tämän kissaksi vai koiraksi.
Niin tähän mennessä tuo värkki on tuottanut vain nuo palkit. Palkit tuohon luokittelijaan, jossa näkyy todennäköisyys. Ja se on ollut vähän hakusessa, että miten hän tuo nyt oikeasti tunnistaa. Joten sitten vähän niin kuin arvata, että no mennäänpä sitten takaisin ja muutetaan pikkusen jotain koulutusdataa, se nyt oikein toiminut. Niin nyt tulee tuo Explainable AI-toiminnallisuus, eli se näyttää tuon syväoppimisalgoritmin, että mihin se kiinnittää eniten huomiota siinä kuvassa. Mä testasin kotona niinkin yksinkertaisilla esimerkkeillä kuin appelsiini- ja ketsuppipullo keittiössä. Niin mä näinkö se ketsuppipullo esimerkki, data oli vähän huono, niin se ei ihan täysin löytänyt sitä ketsuppipulloa, vaan lukittu välillä sanomalehtipinkkaa. Sitten mä sitä vähän parantelin ja sitten myöskin sitä, kun mä testasin, että no, tunnistaako se ketsuppipullo nyt tuossa vapaassa keittiötilassa, niin tuon heatmapin avulla, lämpökamerakuvan avulla mä huomasin, että jaa, nyt se otti ketsuppipullon kiinni, että nyt se toimii. Niin tosi, tosi selkeä. Mä sanoisin, että nostattaa yksittäisen sovelluksen käyttöarvo ihan valtavasti. Ja tämä on siis värkki, joka avulla lapsi oppii, kuinka tekoälyä koulutetaan, eli se täytyy kouluttaa, kuinka sille sitä koulutusdataa kerätään, sitten kuinka tämmöinen tietty tekoälyteknologia, tässä tapauksessa luokittelija, kuinka se nuo kuvat sitten luokittelee niin, että se kykenee tunnistamaan ulkopuolisella kuvalla asioita. Ja sitten myös, että tekoäly hyödynnetään yleensä johonkin jotakin tehtävää varten, niin tuolla on nuo toimintapuolen jutut, että niin kuin mulla Tokissa on kuva tuossa. Ja sitten se vielä julkaistaan sovelluksena, jolloin tekoäly piiloutuu ja sulla näkyy vain tuo kissakoiratunnistin ja sen lopputulos. Niin aika kiva. Tämä on tosi hyvä uudistus. No sitten toinen, mikä saattaa herättää kuohuntaa, niin on tietenkin somekone 2.0. Tuo 1.0, mikä on julkisesti saatavana, niin sehän on aika simppeli. Eli siinä on niin sanottu perusnäkymä ja sitten semmoinen opettajan näkymä, guide-näkymä, joka on tässä nyt Core Concepts nimellä tässä 2.0 etusivussa. Eli Core Concepts on niin käytännössä opettajan näkymä, joka avulla se opettaa näitä someen perusteita. Mutta sitten tässä on paljon muitakin, tämmöinen julkinen näyttötilanne, jossa pyritään estämään tämmöinen häiriökäyttäytyminen, mitä jossakin somekoneen esittelytilaisuuksessa on ollut, että sinne tulee sitten jotakin kaikenlaista irvistelijää. Sitten on esimerkkidata, joka avulla pystyy simuloimaan somekoneen toimintaa. Sitten on ruokakuvia, koirakuvia, agility-koirakuvia, kukkia ja metsää ja Planck. Ja Planck on semmoinen, että ITK:ssa viime keväänä Turun yliopiston tekoälytaitava kuvisopettaja, nyt nimisokeus iskee, niin sanoi, että olisipa kiva tehdä taidehistoria pohjainen somekone. No mä ajattelin, no katsotaanpa, että jos saataisiin semmoinen värkki tehtyä, niin nyt tässä on käyttöliittymä siihen, että voi tehdä niin kuin uuden materiaalikokonaisuuden tuohon, mutta sanotaan, että sen learning curve on pikkusen jyrkkähkö. Siinä on, vaaditaan monenlaisia vaiheita. Sillä on kaikki ne teknologiat paikallaan, mutta semmoinen, että sä lyöt sinne 400 kuvaa ja se alkaa saman tien toimimaan, koska tämä somekonealgoritmihan täytyy kouluttaa toimimaan näiden lisättyjen kuvien kanssa, ja niitä pitää olla joku 400. Sitten on tehty integraatio Pixabayn kanssa, että niitä saa tuotua sinne massana, mutta se, että sä tuot sinne vaan sattumanvaraisen joukon kuvia ilman, että nää koulutat tätä konetta, niin ne sitten enkään tuota toivottua lopputulosta. Niin se on vähän semmoinen, että se ihan kuka tahansa, että tänne ei niinku saa toimivaa kuvapankkia tehtyä. Mutta anyway, tämä on tosi, tosi kiva tämä kurkistus tulevaan. Tuossa oli kiitos, mä menen tuonne takaisin, mä vielä alleviivaan tätä pääjuttua. Eli kouluilla on ratkaiseva rooli näissä tekoälyaikakauden digitaalisten sovellusten käytössä, mukaan lukien oppilaiden henkilökohtainen some. Koululla ei ole mitään niin kuin veto-oikeutta siinä, että lasten ja nuorten digitaalista todellisuutta ei käsiteltäisi koulussa. Eli kännyköitä ei voi laittaa 10 sentin vahvuisen kassakaappiin piiloon, vaan niitä täytyy hyödyntää opetuksessa. Mutta TikTokit ja Snapchatit ei kuulu oppitunnille, jos niillä ei tehdä semmoisia asioita, jotka kuuluu opetukseen. Eli tämä keinulautahomma on vähän semmoinen hankala, että toisaalla on se suojeluajatus, että voi kauhea paha digi ja sitten
Tietohallinto alkaa kohta huutamaan muuten naama punaisena tekoälyasioista, kun tuo GDPR laajenee EU AI Actin ansiosta. Loppuu se kaikenlaisten videosovellusten käyttö siellä. Mutta toisaalla on sitten tuo digitalisoitunut yhteiskunta. Et pahimmillaan, jos populistinen ja mustavalkoinen puhe yleistyy yhteiskunnassa, niin toki me saadaan aikaisemman tilanne, että lasten ja nuorten mediatodellisuus eriytyy täysin koulusta, mutta ainakin osaltani työskentelee sen eteen, että näin ei tulisi käy. Toi on tosi hyvä tuo Elisan artikkeli. Mutta tämä kännykkäkeskustelu, mä laitan sen hipsuihin sen vuoksi, että se on vähän semmoinen erikoinen. Että siinä tuota monenlaisia niin sanottuja asiantuntijoita liikkeellä, joilla on kanta. Ja lasten ja nuorten kosketus tekoälyyn, jatkuva kosketus, kello ympäri tapahtuva kosketus on tämä sosiaalinen media. Eli ollaan niin kuin aika jännä äärellä tässä näin. Joo, tässä tämä 20 minuutin paukaisu on.